Laita vaan nää. Noniin. Välillä kun on paviaani tuolla niin ohjaamassa. Niin. No, mutta heipä hei. Mitä kirkkainta kukonlaulun aikaa kaikille? The era of the cock song. It was year 2024 and the era of the cock song has just begun. We were all afraid and we should be. Minun nimi on Ave, pelin nimi on Fallout 4. Tänne me mennään Fallout 4 läpi. Kuulehan se on musiikista. Mutta ensin huikka sponsoriltamme. Ehkä vielä joku päivä. Jatketaan eleätiin siihen tilanteeseen, että kouli oli hyökkäämässä meidän kimppuun. Legendaarinen kouli kaiken muun hyvän lisäksi. No, sehän nähdään, sanoi Soki Posliino. Niin mustanaamiossa aina sanottiin. Kiertää pöytää. No. Hangsteri pistää omat juttunsa kehiin. Miksi koko paikka on tulessa? Tule joo. Tule niin mun kasvoille sun. Metal right leg, light sprinter. Haluatko äijä light sprinter kalsari? No, jos käsi. Enough to go around. Saat tuon saat. Ja saat kyllä nämäkin sen puoleen. Light BS. Ja se chest piece, ainakin sillä on se duelisti. Disarm melee attacker on hit. No joo. Oh, no joo. Entä right leg. Sillä oli cushioned combat armor. Kyllähän me nyt strinteri sille annetaan meillä. Strinteri. Pannaan se sille jalakka. Noin. Laitetaan sitten herman. Täällä on edelleen pimiä kuin pingviinin palleissa. Joten mitä ei voi tietää, jääkö missaamatta, mutta toivotaan, että jää. Voin tulla sitä takaisin, että vähän on mukava olla paikka. Kyllä me kaikki olennaisesti löytään tätä, eläkeä mitään. Tärkeimmät asiat on yleensä aina valaistu. Vähän niin kuin täälläkin näkyy. Eli uloskäynti niinkin. Training yard. Mihin sieltä tultu? Ei vissi. Ei tällä niinku, täällä ei näe mitään. Ja ethän sä voi nähäkään mitään ikkunassa, missä ei vaan ole ikkunat, jos ei sulla ole valoa mukaan. No, katsotaan mihin tämä vie. Kuka vie ja mihin lii? Hei, jos oot tuossa katsoa kanavalla, niin tilaa toki kanava. Jätä ihmisessä kommentti, mistä löysit tänne. No peukalo tai joku muu sormi. Meillä ei ole täällä niin ollut tapana ulokkeista olla tarkka, kunhan jonkun lykkää siihen videon alle, niin kyllä siitä kaikki on tykännyt. Tärkeintä, että on pystyssä. Terminal use. Okei, nyt me ollaan tässä kartsalla, jossa me nähtiin alun perin tämä pömpeli. Joten nyt me päästään tuonne ainakin sisälle tästä suoraan sitten, kun halutaan. Kun halutaan. Esimerkiksi päiväsaika. Mutta meillä pitäisi löytää jostakin joku. Olikohan täällä joku Mac and Pussy, olihan siellä. Ja siinä me voidaan istua ja odottaa. Kuulkaa, siellä se juoksee sillä uudella jalalla nyt. Kyllä on mukava, ellei se on. No niin, paljonko se tiukun riuhtu? Se on yhden aika aamulla, jolloin otamme 6 tuntia, niin se on aamu. Aamusarastessa. Täällä on suunnilleen samaa aikaa, niin varmaan sielläkin, jos katsot heti, kun nämä jaksot julkaistaan. Hyvin varhainen vuorokauden aika. Niin me tykätään se täällä tehdä vähän väsyksissä, mutta parempaa juttua irtoako.
ei ole turhan karppi. Päivässä aikaa ihmisillä on muuta tekemistä. Kuvata videoita ja puhuu värikkästi. Noniin. Nyt tän täällä näkee taas jotakin sanoa. Esko Vasil. Sitten. Tuolla on Itea, tuolla on siis etelä. Yritetään löytää tie. Tämä on tie ja mennään tietä pitkin about pohjoiseen. About tie lällälleen pohjoiseen. Distress signal taas. Eikö me yksi justiinsa käyty äsken? Lost. No, se siitä. Ai niin, se levuli. Meillähän olisi kaksikin niitä perksejä. Perksipöntsejä. Se mikä nyt kiinnostaa on se, että meillä on se parempi puukko, niin me tarvittaisiin myös tämä Blizz. Blizz, niin voitaisiin stabata. Agi. Hyvä. Agi, se on Shokiposlin agility. On se niinku pääasiallinen teksterit ja agili. Kokeile. Eihän se ota, jos ei annakaan. No, kai se ottaa pari pistettä, mutta... Niihin meillä on tuon varjo. Meillä on montakin. Miksi sitten olla kypärä päässä? Missä minun kypärä on? Me ol. Noin. Ei pääse kärpäset puremaan naamasta. Hirvikärpänen nokavarsakin. En tykkää näistä yhtään, en. Kuunnelka. Siellä räpäättää tää Brotherhoodin. Brotherhoodin vehket. En tiedä ketä vastaa siellä sojitaan, mutta... Paake kääpiä ryski. Brotherhoodin broom. Broom. Ja toinen power armor. Näitä on niin uskomattomasti. Tää on joku 14, mikä me jo löydettiin. Ja tässäkään ei päätä. Eipä tietenkään siinä. Kumpi käsi meitä puuttuu? Vasen. Totta kai vasen. Se on niinku ihan tässä niinku... Pene alueen sisällä on kaksi tuommoista T60, josta molemmista puuttuu vielä pää ja toinen käsi, mutta en mä valita, kyllähän ne tuosta valtaa saa. Missä ne pörrää ne? Vähän kurkistelee ärsyttävästi. Kunhan eivät meitä ala ammu. Distress-signaali, kun se on se. Eikä se nyt ole se... Arraa, mistä se sanoo. Onhan se. Se on nimenomaan tää tutka-asemasta varmaan. Mistä sentään? Mitkä mutsku? Näköjään ne on se kuulussa samaa singaa. Hei, kannattaako tuhlata ne ammuksia tältä vastaan? Onko nää ihan se vaan? Ei, kun minä ammun täältä. Ai. Nyt se on tuolla joessa. Siinä on kyllä kans veir. Mikä on tuota?
siellä on pommipenaa jossakin. Suicider. Siellähän se on. Kummassa kädessä sillä on se pommi tuolla oikeassa? Just väärällä puolella. No. Mihinkä se suicideri nyt meni? Here, puppy, puppy, puppy. Melkein sai lihat vahvista. Nopiammin toimittaa kuin Volt. Se siitä. Älä siitä nyt, kun taistellaan ensin. Se mulla on vähän kiinnostaa, että mihin se siideri äijä meni. Siellähän se. Siideri santtu. Missä se on? No niin. Sen käsi mukaan ollut se. Niin. Katsotaanko siellä se hippaileet? Hänkokilla on enemmän pokkaa kuin järkiä. Vai niinhän se monesti tahtoo mennä. Siellä on se siideri. Lattaa nyt se hitaan. No, tää tuolla. Pahvilaatikko. Ei tää oo mikään Metal Gear Solid. Muutenhan sit ois hyöty. Shoki ei tosin tarvi semmoista. Solid Snake on... Solid Snake on oppinut Shokilta tommoista metkut. Silloin kun Shoki oli nuori. Parasti karkkia kaupasta, niin se käytti tommosia jekkuja, mutta ei se enää tarvi. Kyllä voi innostua tuo. Vai kooti? Kuunnelkaa, miten se tikittää. Tuo on niinku tuo meidän Power Armor, kun siitä loppuu akku. Vanhat hyvät ajat. Steam Peaks. Twin Peaks. Hänki! Kannappa sehän tuota romua kans, kun oot kerta niin olevin. Jumpsuitte ja bumpsuitte ja hampsuitte. Ei voi enempää kantaa sekkään. Onnoton äi. Se nyt jotain. Yhden kamera. Joku tuulettimi. Terpätti. Muovikurpitse. Tyhjä maatopullo. Ei. Raja on tullut hänellä vastaan. No me voidaan sitten puottaa jotain. Meillä on kuitenkin jotta painama. Combat rifle tämmönen tavallinen. En tiedä miksi se on meillä. Kato pois. Kamppehia. Painavimpia kamppehia. En tiedä miksi tuo on. Puota pois. Blue horse dress. Agatha dress. Kaikki hyvin. Kaikki on hyvin. Tuo tornissakohan se... Tornissakohan se nyt sitten rututti. Niin se ainakaan täällä lautasossa. Distress signal. Liimaa haistella täällä viimeisenä tekoon. Siinä on se kuminen. Sammuttaja.
Sledgehammer. I could be a super mutant. Polovi tai pestä siis. Kyllä voisi nyt kommentoida kovasti. Tai täällä joku mutanttifani, kun noin ylistä. No viislok. Missä se nyt rutkuttaa se rutkutti? Onko se tuo toinen torni? Onko se tämä torni? Onko se... Eihän siinä pitänyt olla kuin kaksi tornia se elokuva mukaan. Olisikohan se tuo toinen? Stressisignaali 70.41. Tärkeää, että se on kahden desimaalin tarkkuudella, että ihmiset tietää. Harmi vaan, että se ilmestyy tuohon kahden minuutin väliin. Ei nyt se heikkeni. 60.84. No. Kauan silti tällainen ärsyttämättömästi kurkistellaan tännekin. Heikkeni vaan, kun mennään ylöspäin. Heikottaako teitä? Tämähän on ihan mukava puumi. Kolmas power armori. Kolmas tällä yhdellä alueella. Tässä niinku... Mitä tämä nyt on? 17 hehtaari ala. Lait polymer laitu. En edes osaa sitä. Fatman ei mulla siihenkään rääpy. Niinku tää on kolmas hemmetin power armori. Sen takia siinä ei oo mitään osia paikallaan, mut silti. Uskomatonta. Leg armor. Jos olisi rääpyä, niin veisin tuon sinne kottiin sille ronkelle. Ronkelille tuliaisiksi. Täälläkö se sitten? 63.53. Ei ole siellä. Saanko 63.59? Noniin, ollaan käytännössä perille, kuunnelkaa. Tuo on niinku meikän pulssi. Kuka tää on tuota noin niin... No. Mitä siinä tapahtuu? Enpä kerrokaan minkä trailerin, mutta... Kuitenkin. Ja nyt se taas vaan menee. Täällä mökissäkö se mukaan? Missä täällä mukaan? Tuossa. Uskomattoman raskas kampi. Eihän täällä ole edes sitä tyyppiä. Eikä täällä pitänyt olla se joku Brotherhoodin tyyppi. Meillä oli kuestit sinne ja kaikki. Saatiinko myös se sitten tehty. Lost Patrol. Investigate satellite array. Sanoo vaan. No tutkit. Näköjään se sanoo tuossa maassa jotakin. Ah, siinähän se varis on. Variksen hologram. Ei me kyllä niitä sen ryysiä enää sitä ryhtyä. Variksen hologrammi. Hologrammi. Miksi näin ei ole missään järjestyksessä? Mikä se on? Subject varis. Subject varis. Tuossa. This is Ferris. It's been two hours since the Paladin left. My leg. The Paladin. I can't staunch the bleeding. The bullet must have hit an artery. Brandis, if you get this, I hope you
made it back to Asmund in time. There was nothing you could do for me. Brandy. Sehän se Brandy sitten. Up north. You'll survive. That's all that... all that matters. Punkkari. Punkkerpalle. Other distress signals. Okei. Okay. Okei. Okay. Mikäs tohu täällä? Löydettikö Myömeren rantaa? Tämähän niinku ihan saa Oulun kaipuun mieleen. Täytyy tallentaa tämä nostalgia. Tämä on niinku Hietasaareen ostettu rapikäymään voimaharniskassa. Opiskelun aikana tuli paljon voimaharniskalla liikuttua. Läpä sinähän koki asettaa tuommoisia mielikuvia ihmisten päähän. Niin kuin täysin olisi tämäkin voitin jakso ilman mitään rektumin juttuja mennä vai ei. Hän koki pitää saada aina jotain. No, mä tiedän, jos se oli jonkun ahterissa syvää. Niin kuin minkä takia? Reef money. Reefer madness. Ammu sitä... Sitä pitää ampua päähän, kun et kuitenkaan osu. Mikäs... Yksikätinen rosvo täällä. No niin. Niinpä kai sitten. Mutsis dildo on täällä. No. Red Widow. Ei kuulosta lupaavalta. Tuo on semmonen sääski, mitä pudaa serveleistä on. Katsokaa, immee vielä kuoleman jälkeen. Se on nyt järvessä. Hänen kanssa. Hyi! Legendarinen, ei kuulosta hyvältä. Onko mä rampaa tästä historiasta? Jossain se siellä onko tuosta rutkuttaa tuossa. Hänkin vihaa se äsken. Vihaa niitä. Tyypillinen kaupunkilainen se on. Silleen vaan on niinku keinoja käsitellä. Ammutaan siipi irti. Sai siipeensä hänkin. Hanksteri. Ja vähän kahtoo, missä se on. Sillä pitäisi olla jotain legendan mukaista luuttia sitten kanssa. Synth left arm. Incendiary. Chance to ignite melee attackers. Rikosta. Heads up. You need a fix. You need a fix. Tällä on kyllä kaikkia paska. Metal pistiä, sesal pastiä. Combat Arbor Light POS Combat Run. Cashint. 7. Millä minä saan sille mahtumaan? Mahtumaan tuota. Hemmetin 16. Pitää mulla ottaa silti jotain painavampaa. Paljon se painaa se. Mikä se tästä putos? Kuota räsähti. Synth left arm. 3 kiloa. No ei se ole paha. Mä katsotaan siltä vaikka yhden maalikannun, mikä voi heittää helvetti. Synth left arm. Millä tässä päällä? Nyt sillä jäisi combat armor left arm pois, mutta... Tuo se on tuo ranne. Rannen nahka. Rannen liike. Ai niin, nyt minä oon hejäs. No, et tarttes olla. Scribes aame. Se joutta pois. Sillä saadaan niinku just ja juuri se tuo. Mikähän mä sieltä muuta otin? Jonkun romun.
Mulla on kanssa kyllä hitoasti kaikkea turhaa junkia. Niinku semmoista, mikä ei niinku... Ei oo edes mitään arvoa eikä mitään. Toki tekee jää. No. Pen, pineapple, apple pen, toothbrush. Broom. Anteeksi vaan. En nyt semmoista voi. Sitten oli sitä virriä maallista, me ei tarvita, me on tehty se tehtävä. Myös öljyy. Lopussa on jotain hyvää, annetaan niin nyt ollakaan. Mikä tämä on? Rib Marina. Reefer Marsness. Siellä on jotakin ihan asuntoja. Täällä on tämmösiä merenranta kämppiä. Tää on vähän niinku joku kasteli. Sikaarirasi, sikaarisakarin rasi. No hei, tässähän meillä on hyvä tilaisuus vähän käyttää sitä matskua, mitä meillä on mukana ja paikkailla tuota haarinsa. Katsotaanpa, mikä sillä on tilaa. Noin. Kynää laitetaan sinne, tähän laitetaan ananas. Noin. Cold-plated flip-lightereita ei kyllä olisi tarvinnut käyttää. Tämä niin randomin jutuista ottaa nuo matskut kyllä, mutta... No. Ei se sikäli ole sitäkin, ettei meillä olisi massosta. Tai eikö sitä löytäisi lisää ihan mistä tahtoo. Ja nyt... Mä huomasin, että meiltä lähti se hattu taas päästä. Se ei niinku lähtevästi ei voi poistua tuota ilmat sitä putua. Putuun päästä. Valtava alue ja valtavasti kaikkea, mutta pitäis päästä välillä tyhjentääkin eikä vaan aina kerää. Wonder. Wonder glue. What is the secret of your powers? Wonder glue. Won't you take me away from the Mucky Muckman? Tuolla olisi tommosia rantahuviloita. Villoja. Villoja. Alavilla. Villa tuhero. Missäköhän tämä uksia sisään käti, onko nuista kerta pääsi. Ei pääs, eh. Katollakaan ei ole menemistä, eikä. Siellä oli tikaspuut vähän kehennossa kunnossa. Kehvelissä kunnossa. Robotti. Maa. Joman. Varapman. Ei. Täällä. No niin. Onko tuo vihainen? Ei, sekin on herra Hanska. Herra Hanuri. Hello. Eugene. A Eugenius. Se asema. Noni. Mikä se yllätys nyt oli? Ei oo miinoja eikä mitään. Täällähän on ihan tämmönen niinku... Kattokaa, kiva leiri eikä... Orama osi. Oi, sillä on harja meille valaaminen ja... Televisioissa ei kyllä sähkö. Te huomaa vasta. Clean black. Eli dirty black. Uutta pukuuta kun olikin. Eugenin terminaali. Dead Marina. 10 days since the bombs fell and the world has gone mad. Malcolm and I just might be able to pull this off. The boats are still in good condition. If we can get one of them up and running, we can escape the chaos of this war. Twentieth day at the reefer. If that blasted fool thinks he can tell me what's what, he got another thing coming. He needs me, and that means what I say goes. We are escaping safe. That jackass is never going to fix the other boat with my
without my expertise on parts, private parts. I'd clobber his coffee slurping contrarian face with a wrench. He slurped his coffee for the last time, he must die. It's the only logical choice. No niin, eli yllätys on se, että robottia kun murhataan meitä, niinkö? Eli no robotit aikoo murhata meitä, koska ne on ohjelmoitu siihen, kun se luulee, että me ollaan Eugene, niin kuin Eugenius. Tuossa harjastan kyllä ilman taistelua ajan luopua, että sikäli sä voit kyllä yrittää. Katsokaa, miten ketterästi niin kuin voimaharjaskaskin pääsee vaan kattoa pitkin juoksia sun sokiposliin. Ei ole ennen nähnyt, niin kuin, että joku siivoa. Good Neighborissa huomasi, että se ei ole kovin yllänen harrastus siellä. Ja kyllä, yleensä on hyvä pyyhkiä jalat, kun tulee sisään. Tai minä pyyhin, vaikka tulisi minne. Selään päälle tai... Aina pyyhin jalat, vaikka tulisi edes jaloon. Noniin, jatketaan. Miten se rusahti on kovin? Ilto. Malcolm. In the middle. No niin, kaikkien lempiosuus. Rans. Noin. We just got to the marina today. It's hell outside. We should be able to fix one of these damn boats. Uptight brother. After I told that pinhead off, he stopped talking to me. We must go north. It's our birthday tomorrow. Aye. Robotti vastaan ruttu. En luota noihin robotteihin pätkääkään. Vähän renkutuskontsaa. Mä tiedän, että monet kaipaa. Kommenteissa on monta kertaa sanottu, että ui. Nice. Energy weapons. No se ei ole kyllä se, mitä me haluttiin, mutta... Komia kansi. Komia kunsi. Break room notes. Slurp the coffee. Yes. Combat rifle. Combat. Rifle. Musta tähän kissapöydän. Kissan puutteessa käy myös kolapullo. Se on vähän niinku oikeassa elämä. Jos ei sulla ole kissaa, niin kokkele kolapullo. Niinku ihan oikeastaan mihin vaan. Mihin kissakin kun se kertoo. Hmm. Eikä teillä nyt sitten mitään muuta lopulta ole. No. Jos siellä jotakin oli muuta. Niin se jää ensi kertaa. Täällä on venneessä. Olisi niin Todd Howardia laittaa tänne venneeseen piiloon jotain toinen harja tai jotta. Näyttikö mikä, niinku vaan kokeneet harjan kerran, että pystyy tekemään tommosia niinku multimove. Jos joskus vaikka joku tekee semmosen harjamodin vaikka portaliin, niin me käy kyllä testaajana heti messissä. Noniin, semmoinen Reefer Madness. Ei kovinkaan vaikuttava ollut, mutta
tuli vähän sekin nähtyä ja katsottu. Sitten jatketaan matka. Harri ja Tanas. Mitähän siellä on? Mä oon jotta ihan uusia mestoja. Näkyy tuolla niinku sumusten vuorten korilat ja haltijat. Legoland. Oh. Mikä se on? Mirja Lurkki. Oho, ei ollut kyllä tarkoitus katsoa tuota pislaa tuohon. No. Samaanpa tuo. Samaanpa tuo hälle. I guess you could call that. Nallikari. Ei nallikarissa ollut kyllä minun aikaan tämmösiä örkkejä ja mörkkejä. Mutta näin sitten niin ajat muuttuu, ei pidä niinku tämmösen sätäikäisenä kuin nostalgisoja liikaa. Jättiravuuttomia nuoruusvuosia. Siihen aikaan kun ei ilmaston muutoksesta vielä tiety mitään. Vaikka freonia tuutettiin niin, että sana Otsonin kerroksessa oli isompi reikä kuin tuo ravun naamassa kohta. Gibson Point Pier. Pier. Miten se ranskaksi lausutaan? En tiedä. Wow. Hänki. Kannattaako vähän varoa, että mikä sieltä hyökkää? Kattokaa nyt se ihan huolimattomana jäi siihen granaatti. Perskele teki pitää. Ollaanhan nyt. Siinä on sille muna-aiheinen yllätys. Jestapo, Jeesus. Nocturnal missile launcher. Increased amount of damage as the night grows longer. Anteeksi vain, mikä grows longer? Todellakaan aion ruveta kantaan tuommoista mukaan. Muutenkin ja reput täynnä, niin sitten ruveta vielä tuosta yösinkoa kantaan. Pekka Saari yösingolla. Tai Martti Servo yösinko. Potu. Pottua ja pottu. Mä tallensin, en mä muista. Oli niin palauttava vastus parempi. Lisse. Tai joku tämmönen normi. Ei yhtään niin semmonen vaikuttaa. Ai mulla ei oo panoksia tuohon ennen. No johan nyt jotakin. Nelinelosia, kun se söi. Nolla. No. Pitkästä aikaa jostakin puuttuu ammuksia. Ei se haittaa. Onpahan sille meidän rahallekin jotain käyttö. Hei, miten sä pääsit sisään? Taikut. Magic Mike. Se hakkera on jotenkin tuo seinä, niin että siitä pääsee nyt sisään. Riivattu satanan kampu.
kun saa combat, saa jää sinne. Wasser. Wasser. Baseball bat. Postman bat. Hit on the head with a baseball bat. And his black and white cat. Yes. Mitä se on? Weird science. Se ei ole kyllä nyt sen aika. Se oli 90-luvun. Weird science, didin ting, didin ting. Come on, handsome. Handsome. Kuulepa ääi. Sopit tuo sovinismi loppua samaan tien tai lennät aika nopeasti tuonne merien tuon maalon alamurta ja yli kulkematta lähtöruutun kautta. Tällä siskolla on voimahaarniska eikä se pelkä käyttöstä sinun vettä heittämis. Tästä jos ylös pääsisi, niin olisi varmaan kevyt ihminen. Tunnette kyllä tuttu menetelmä. Tuttu menetelmä, sen nimi on elää huku. Kahtokaa. Ei huku. Easy as peasy. Onkohan tuolla aallonmurteella oikeasti joku juopottelupaikka niin kuin oikeassa elämässä aina? Mitä nuo? Mr. Handy Pickpocket. Tuo porukka nuo, miksi mä en voi... Miten ne pickpocket, Mr. Handy? Missä se on? Nyt kyllä niinku... Se on saattu vähän erikoinen bugi. Nuo näyttää Riderilta, mutta... Toisaalta niitä ei voi tähän. Dunpier Park. Joo, mietitään sitä, mutta nyt ennen vielä jakson loppuun, niin kiinnostaisi vähän, että ketään ne on no Hermanit täällä laiturilla. Raiders Caver. Red Rose. Jostain syystä ne on silti keltaisena, mutta eihän Raiderin pitäisi olla. Mukaan ampuu ne kaikki kolme tuohon niinku linjassa. Katsotaan. Mikä auttaa, että ne kaikki kolme on linjassa ja ammun ne yhdellä laukauksella jokkais. Kaksikin riittää. Ei mennyt läpi. Tästä häpiäs näkyy. Rintakin käy. Ja rinnat näkyvillä, niin kellekään ei käy huonosti. Tässä mennään jo delfiinien ruuaksi. Pyöriäiset mussuttaa ja rouskuttaa sitä tuolla touhukkaana Itämeressä. Olisikohan tällä mennyt läpi sitten? Kyllä se onkin lensi silti se. Kiitos. Ei niinku mitään ajua, että mihinkä... Ai täällä on joku tämmönen ihan oma saari. Fort Strong. Winter Parking. Ihan joku tämmönen niinku saari täällä.
Eihän tämä ole se, ei se ole kuitenkaan se hemmetin. Mikä se on? Martha's Vineyard. Tiedättehän tappajan haista. Ei se taida kuitenkaan olla, mutta joku tommonen laitos, siellä on joku Sormusten herran maa, sieltä näkyy kirkot ja kaikki. Ei mennä nyt sinne vielä. Katsotaan palluumatkalla ja säästetään sinnekin jotain. Koska vaan... Hänevaristi kaikkea. Tää on niinku kokonaan uusi, niinku oma peli täällä, kun tulee tänne uudelle alueelle. Ei se mitään. Jätetään pelis kovaan. Peli. Kovana. Ei se kuulosta sen paremmalta. No. Kovaa peliä Bostonissa, kyllähän työt jätti. Boston Legal. Boston Illegal. Linnut lentää täällä, mikä epäilyttää jo itseessään. Kahtokaa tuota. Onko tuo mukaan normaali lintu teidän mielestä? Onko tää siitä Duck Huntista? Kohta nousee koira tuota heiniköstä ja gigaa. Wah. Katsokaa. Hau, paisti. Jos pitää käydä puukolla. Folder? I hardly know her. Chedi? Rami? Hello, sir. Oh no. Itsuli Herman. Siellä se. Long neck Lukowski känner. Nyt ei kyllä känni ole kiinnostunut, mutta ettei se ota vahinkoa yhtä. Känni ei nyt kiinnostu, mutta voi ihan vilikästä. Se vähän ottaa. Siinä on joku niin hyvä panssari olevin. Oho! No ei se sekä kestä kuin pää irti. Jossain se heidänkin rajansa kulkee ja se on päässä yleensä. Hyvä maan rajaa kulkee niillä sillä päässä. Se vissi rähti niin lujaa, että se meni tänne aaton sisään. Eipä voi mitään. Kännilä. Longneck Lukos. Longneck Johnson. No, siinä taas yksi paikka lisää palluumuuttomatkalla. Se alkaa, kuulkaa naiset ja Hermannin. Näköiset otukset, niin olla semmoinen tilanne, että tämäkin jakso on saavuttanut ehtoa puolessa. Katsotaan tässä niinku viimeiset raapasut ja riipasut. Tarpeetonta, mutta joskus tarpeellista sekin. Onko tää joku ulkokäämälä? Tämmönen niinku, tiettikö, just tämmönen käyttöhuone. Puistokäämälä. Näin niinku kroonin tautisena, niin on kyllä pakko sanoa, että julkisiin vessoihin voitais panostaa vähän enemmän tässä maailmassa. Ja niitä satanan käyttöhuoneita voitais oikeesti laittaa ihmisille, ettei ne valtais niitä satanan julkisia se vessoja sitten. Ja ne on kaikkia hiton värkkejä täynnä ja muuta kuin kroonin tauti iskee. Ei ole tärkeä. Ei vielä kannusta ihmisiä. No niin. Mutta vessahuolista muihin huoliin. Museum of Witchcraft. Me ollaan aika lähellä itse asiassa tuota mesta. Me voidaan tuonne tassutella vielä tuonne Kukkulalle kalliolle. Katsotaan saataisko me sinne laitettua toppi tälle jaksolle.
Täältä varmasti Kingsportin majakka. Voidaan muuttaa niinku muumipappa asumaan tänne majakkaan ja tehdä kirjajaksojen välissä. Kirjoittaa. Täällä on varmasti muikiat maisemat katella ja kirjoittaa. Oh? Mikä Chitro? Mitä tapahtuu? Yhtäkkiä joku plasma säjä tuli niinku päästä sisään. Mä tajun, että tää on varattu. Children of Atom Preacher. Niillä on kyllä hirveästi panssaria näitä ole. Kyllä se silti kestää käytä. Ampuu jollakin tämmöisellä satana radiopyssillä mä. Mistä hitoista? Niin siinä olisi vielä. Perkele. Eihän tämä ollut yhtään niin rento lopetus kuin se piti olla. Näistä se herra. Ehkä huomenna plasmamiina. Ehkä huomenna myö saadaan lopulta vallatukset tuo laitos noilta tyypeiltä. Nyt se ainakin näyttää, että se on aika epätodennäköistä tällä ekalla yrityksellä, koska oi jumalauta, koska ne ei vaan kuole mihinkin. Sekkat siellä se issasi. Katsotaan, että jos jalaka irti. Ei. Onko tuo se Z-pyssy, mikä oli siellä sillä yhdelläkin siellä olohuoneessa? Levetti. Se säteilyttää meidän hengi. Perkele. Kusi siihen vastuksen. Joo, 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 joo. Mä en tiedä. Säteilee. Äkkiä nyt sitä sättelylääkettä. Ruokko. Munakasta. Siihen sättelyyn. Onneksi saje varmasti hillittää sättelyä, ainakin oikeassa elämässä. Ja niin kuin tietää, tämähän käytössä on oikea elämä, kuten muistat tästä niin paljon. Children Atom of Finland. Preacher, fifth grade teacher. You can't change me, my mom can't either. Ei. Sieltä ne ampuu kuitenkin vielä. No. Kyllä se on kuulkaa niin pitkä tämä jakso, että meidän on aika kadota tänne metsään siimekseen. Kadota, että voidaan taas olla toisena päivänä. Hei! Todella mukavaa, että jälleen liityt seuraamaan. Mä ymmärrän, että tämä on pitkä sarja ja näin, mutta toivottavasti ei kuitenkaan pitkä vetiin. Näitä on kiva tehdä niin kauan kuin porukka kahtoo ja minähän teen, kun työ katsotaan. Yhteistyöllä se sujuu niin kuin pitää. Jätä kommentti, mitä oot mieltä. Pistä peukalla tai joku muu sormi alle ja tilaa kanava. Kyllähän toi tietää, mikä tärkeintä, niin myönnähän huomenna. Se on morsinkin.